Ajattelepa, mun projekti on kestänyt 5 vuotta. Se satama on ollut 700 vuotta siinä. Ja kuinka monta tarinaa ja sukupolvea siellä on käynyt. Tämä 5 vuottakin tuntuu hirmu pitkältä ajalta ja mitä on sattunut. Ja... Eikö yhtään pelota, että sitten kun kaikki on valmista, niin mitä sitten tapahtuu? Joo, tuo on hyvä kysymys. Ajattelin, että täällä on 50-luvulla ollut 100 perhettä, jotka sai elantonsa kalastuksesta. Ja sen kertoo 4-5, niin 500 ihmistä, kun täällä on vissiin siihen aikaan ollut 1500 ihmistä. Sitten tuli jotakin säädöksiä, minä niistä ymmärrän, että se kalastus vaikeutuu ja se rupesi vähenemään. Tuo kanava rakennettiin 1960-luvulla eka kerran ja sitten sitä korjattiin kuulemma 70-luvulla, mutta niin, se oli liian myöhään. Se oli niin kuin helpotettu, että kalastajat pääsee nopeammin tuonne ulos. Se oli niin kuin heidän mukaansa niin kuin vähän tapettu se elinkeino. Ja tässä niin on aika jännä, jos näet, niin tuosta lähtee semmoinen kapea luru, se jakaa oikeastaan tämän niin kuin 2 osaan. Ja 80-luvulla joku oli saanut hienon idean, että kun siinä oli luonto muovannut semmoisen altaan, että niin, hän ruoppautti sen lähes tonne ulos asti, rahat sitten loppu ja kasvattaa siellä kalaa. Mutta niin se homma ei ikävä kyllä onnistunut, että se ei ruokkinut, että kylmää vettä ei tullut tuolta ulkoa sinne ja se loppui siihen ja rahat meni varmaan ja konkurssi siinä. Niin. Nyt se on vaan sitten aivan upeana meidän Amazon virtana täällä, että niin, se on mahtava meloa ja se on matala, siellä näkee kaloja vaikka mitä niin, ja linnustoa tietenkin. Rupesin katsomaan ja keltaisesta pörssistä oli ilmoitus, että niin Saarijärvellä olisi harmaita hirsiä. Mä olin ajanut Saarijärvelle sen paikan ohitte 2 vuotta sitten, tämän taapelin ohitte. Mä nauriskelen mennyt, että kuka on hullu tuonkin taapelin tuosta ostaa. No arvaan mitä tarina käy. Mä soitin ja menin katsomaan, se oli se taapeli. No kauppahan siitä tuli sitten lopuksi. Siinä on pikkusen kellon näköistä tuo, kun katsoo kaukaa. Sitten niin kuin tässä saaristorakentamisessa, niin mä kerran laskin huvikseni, että se roudaaminen, kun mä oon hakenut sen kaupasta, mä toin nimittäin se peräkärryllä, niin sä voit kertoa sen 8-10, että monta kertaa sä nostat sen lasken, viet ennen kuin se on veneessä sieltä kaupasta, sitten kun se on tuossa rannalla, sitten kun se on tässä, sitten kun se on katolla. Ja muistatko siinä Tanku ja Saarelta Sandsär oli se runo puiden porteista, kävellä läpi saaren puiden porteista, niin tämä on se kohta. Eli silloin kun 5 vuotta sitten hankittiin, niin mä kuljin tätä tontin reunaa, tähän muodostui polkua ja siellä oli niin kuin puiden portteja koko aika, kun tänne tuli. Se runo on tästä, se oli syksyä näihin aikoihin. Innossani rakensin ja niin kuului sitten kauhean kova ryske ja mä ajattelin, tuleeko naapuri tervehtimään. Ja mä muistan, mä lähdin sisältä ja kuuntelin, että enkä mä nyt kattoo, niin mulla oli vasara kädessä. Menin tuohon kallion päälle, niin uroshirvi tulee päin näkö, että se ei ollut paljon kauemmalla kuin sinä oot siinä nyt. Ja siis mä olin aivan sadaton ja hirvi kääntyi kauniisti, lähti pois aivan äänettömästi. Joo, se on omituinen, että niin iso elukka niin pystyy menemään tällaisessa metsästä, mitä ei kuulu. Kun ei ole ikinä kodassa oikein yöpynyt, niin se oli hirveän eksoottista alkuvaiheessa. Mä nukuin lattialla
ja pidin ihan oikeita tulta. Ja sitten kun oli huonot ilmanpaineet, niin tämä oli niin täynnä savua, että puolen tunnin välein piti juosta pihalle, muuten olisi tukehtunut. Ja tietenkin tiedät, sitten kun ei tuo varaa lämpöä, niin kun tulet loppuun, niin yöllä oli kylmä. Ja mä kauan sitten pähkäilin, että kuinka ne Lapissa sitten oikein touhua, niin no, nehän on kuin penkeillä. Kun mä oon 5 vuotta täällä ollut, tässä kodassa asunut ja mennyt aina tuonne itäpuolelle töihin. Mä huomasin tänä kesänä vasta, että jos mä olisin rakentanut tuolla koko ajan, enkä täällä, niin mitään näitä juttuja tuskin olisi syntynyt. Koska mä oon ollut ton meren kanssa 24 tuntia tekemisissä, lintujen kanssa, kaikkien äänien kanssa. Että ne on niin voimakkaita. Ja kun sä tuut pihalle yöllä, niin missä näkee kaupungissa linnunradan sellaisena se on, kun sä tuijotat tuonne ylös, niin se on aivan käsittämätöntä. 20 metriä siirrytään toiselta rannalta toiseen, tunnelma muuttuu aivan täysin. Se on niin melkein niin kuin olisi seinällä kotonaan tuossa, mutta tähän tulee, niin sitten onkin aivan eri paikassa. Mutta päätään kääntää ja katsoa merelle. Sitten, niin sitten on aivan toinen tunnelma. Nyt tuli se valo tuli lisää ja samalla muuten lämpö, koska nyt aurinko paistaa täällä. Niin. Tämä oli oikeastaan se, silloin kun mä kattelin tätä paikkaa, eli tuo meidän takana oleva Pirunpelto, niin se oli ensimmäinen. Ja sitten kun vähän aikaa oli istunut kalliolla katsomassa tuota aavaa, niin ei siinä vaihtoehtoja paljon ollut. Niin. Onhan se tällaisella kelillä, niin se on, mutta kyllähän se tietysti on sitten kun myrskyy, niin aika tyly paikka on istua. Sellaistahan se on maailma. Maailma on sellaista. Kyllä täällä on ollut keli, että niin et saa syttämään nuotiota. Ja se ajatus oli yksinkertainen, että niin kun älä tee kompromisseja itsesi kanssa. Mä tästelin monta vuotta sitä vastaan, että voiko tehdä kompromissia itseensä vastaan. Ja lopuksi mä luovutin, että ei voi, jos on paha olla. Jonkun täytyy muuttua. Ja siitä tämä oikeastaan lähti. Ja nyt mä oon jälleen kirjoitellut ja katsoppa nyt näitä, ne on vähän erilaisia, että et on varmaan nähnyt tämän näköisiä tankoja. Onko nämä ennen vai jälkeen sen Sancerre? Osa on tullut samaankin aikaan ja mulle tuli sitten semmoinen aiheena hiljaisuuden pohtiminen. Niin. Ja se toi sitten paljon muita, mutta niin. Huomaatko jonkun muutoksen? Mä tiedän, silloin mä ollut viimeksi koulussa, niin opetettiin, että välimerkit täytyy jättää lukematta, mutta ne täytyy kuitenkin lukea. Täällä ei ole ainuttakaan välimerkkiä. No se oli se juttu, että mikä josta niin kuin hirveän onnellinen, että kun halusin jollakin tavalla, että kun olin kirjoittanut ne perinteiseen tankamuotoon ja siellä oli isot alkukirjaimet ja pisteet, niin se ei tuntunut hyvältä. Se niin kuin rajoitti sitä ja kun mä ajattelin, että ne olisi vähän niin kuin japanilaiset kirjoittajat, joko vaakaan tai pystyyn. Että miltä se näyttäisi Suomessa samalla lailla. Ja mä aluksi kirjoitin ne pystyyn tai vaakaan, mutta sitten tuli se kuningasajatus, että hei, kaikki välimerkit pois. Sitten se hengittää ja lukijalle se avaa paljon enemmän mahdollisuuksia, että niin. Kuvailla hiljaa hiljaisuutta. Vaikea tuskin lainkaan tyhjyydestä ilmentyy kaikki sammuvat sanat. Jos 50 mies voi olla onnellinen, kun se löytää, niin mä olin tästä monta viikkoa onnellinen. Kun idea oli valmiina, että saat sen ytimen sieltä. Vaellan saaren pohjoisesta hiljalleen. Viimeinen kivi etelässä jalkojen alla on illuusio. Jos nyt pyydettäisiin kirjoittamaan tätä, niin ei syntyisi, mutta se pulupahti yhtäkkiä ja tästä mä tykkään oli kaiken. Muistatko se runo, missä mä puhun kallioista ja tänne saareen jäämisestä? Eli se on se kallioruno? Joo. Se, mikä kertoo siitä, että kuinka paljon sä tykkäät tästä paikasta. Justiin se. Muistatko? No se, että kosketan maata
jaloillani, käsin, istuen, maaten. Joskus jään saareen koko talveksi, kallioksi. Juuri tämä. Se on kaunis. Se kertoo justiin siitä, että kuinka paljon sä tykkäät tästä paikasta. Että onhan tää upea paikka. Tiedätkö, mä en ollut vielä kertaakaan täällä talvella yötä, että se on niin kuin suurena haaveena. Ja siinä mulle tuli sellainen jännä mielikuva siinä yhdessä runossa, jossa varmaan pienenä poikana ollaan kumpikin koskettu rautaa. Muistatko sen runosta? Eli se on se suutelen maata. Joo. Se menee jotenkin sillä, että suutelen maata, ei väliä vaikka huuleni jäätyvät kiinni. Joka tapauksessa en lähtisi mihinkään. Juuri näin. Olen varmaan kertonut sulle usein, että on tullut istuttua iltakausia katsomassa tuota horisonttia. Ja siinä puhuttiin yhdessä horisontin katsomisesta tunteista. Muistatko sä sitä? Se on tämä horisontista katoa. Horisontista katoaa viimeinenkin masto. Ei ketään. Ilo ja suru ovat minussa. Hiljaisuuskin. Juuri tämä. Ja niin kuin tunneasioissa itämainen käsitys poikkeaa siitä, että tunne on vain pieni osa ihmisyyttä. Se on äärimmäisen tärkeä osa. Ja sitten kun tunnekin voidaan vielä pilkkoa niin, että on huonoja tunteita, neutraaleja tunteita ja hyviä tunteita, niin loppujen se tunne-elämä on pieni sektori elämästä, on paljon muutakin. Ja sitten me länsimaiset yleensä otetaan ehkä liian paljon ne äärilaidat sieltä, sen hyvän ja pahan. Ja sitten se neutraali jää pois. Se tavallinen elämä, oleminen ja katseleminen esimerkiksi horisonttiin. Tällä saaressa on aivan mieletön eläinmaailma ja kasvimaailma. Ja sitten hirvestä mä kirjoitin silloin runon, kun se tuli. Mä että naapuri tulee, mutta se olikin hirvi. Muistatko se? Joo, muistan. Joo. Eli se on se. Hirvet tulevat säännöllisesti saareen. Uivat meressä, lentävät ilmassa. Olen nähnyt siipien jäljen. Puoli vuotta miettii, ei kerta kaikkiaan, ei tuu, vaikka sä kirjoittaisit 100 sivua. Ja sitten yksi kaunis aamu, ja se on siinä. Eli se, mikä mun tämän lyhyen tutustumisen aikana mun lempiruno on näistä 40, on se vaellan saaren pohjoisesta etelään. Viimeinen kivi jalkojen alla on illuus. Siinä on mun mielestä se. Siinä on jotain. Sattumatta sekin on mun vemppariruno. Mistä se on sitten tullut? Se on ilmeisesti se on hyvä. Se johtuu siitä. Niin, toivotaan niin.